mietitään, että mitä siellä valmistuu. Haluatko Tapio kertoa näistä leivistä? Mondrau-kastiketta, jossa on rasvaa ja vehnäjauhoja, jonka jälkeen täysmaitoa. Mausteena on muskottipähkinää, suolaa ja musta pippuria. Kehitty koko. Sitten meillä on juureen tehtyä sekaleipää, joka on paistettu olemun pois voissa. Ja tämän jälkeen meidän päällä on dijonsinappia. Ja dijon päälle tulee tätä mainittua kastiketta, jonka päälle meille sitten tulee puolestaan valkipinkkua. Ja päälläkinkun päälle tulee taas kastiketta, jonka päälle sitten edelleen tulee kääntää toinen dijonsinappila, joiden tulee päähän. Ja aina tämmöisen tuppakokonaisuuden päällä laitetaan grillin juusta oikein paljon. Ja sitten laitetaan uuniin grillivastukseen muutamaksi minuutiksi. Ja sitten me ihmetellään, että mitähän paskaa tuli taas tehty. Ei. Eli mies teki näitä lämpimiä voileipiä, semmoinen pyörijako, ja mä teen kasvissoset keiton. Kiitos. Ja eikä hyvin. Ei, kiitos.